lauluuran? Olen laulanut pienestä pitäen. Mikä on lempieläimenne? Minun kissani Sissi. Kissa, sinulla on kissa. Mistä saat noin hienoja vaatteita? Minulla on Rokkitähden salainen vaatekaappi. Upeaa. Mikä on suosikkilevynne? Minulla on niin paljon levyjä, etten osaa oikein sanoa. Hyvää leffailtaa. Kiitos. Mistä olet saanut nuo kauniin siniset silmät? Äidiltä. Söpö. Milloin olet oppinut kävelemään noin sulavasti? Äidiltä oppisin. Kuinka monta mekkoa teillä on? En osaa oikein laskea. Minulla on oma kerrostalo niille. Mahtavaa. Mukava leffailtaa. Vauva. Tervetuloa. Mikä on nimesi? Milloin tulit tähdeksi? Missä asut? Etkö sinä osaa laisinkaan puhua? No kyllä osaan. Tervetuloa. Ai hei, minulla on sinulla pari levyä. Aika monta. Ole hyvä, hei meitä. Hyvät naiset ja herrat ja lemmikit, tervetuloa Tähtigaalaan. Elokuvanäytös alkaa, sulkekaa kännykät. Hei! Mitä olette vaan nyt luulee, että touhukaa koko ajan? Mennään pois, ei enää jaksa.